Tänään tavataan täällä studiossa, kun ajateltiin, että haastatellaan sinua tutkijoiden yötä varten. No, minä hain tänne Jyväskylän yliopistoon opiskelemaan psykologiaa lähinnä sen takia, että olen kiinnostunut ihmisen käyttäytymisestä. Täällä Tapani Korhonen oli aloittanut tekemään tämmöisiä tutkimuksia eläinmalleilla ja sitten menin tekemään gradua hänen ohjauksessaan ja sitten kerroin, että nämä tutkimushommat kiinnostavat minua. Mä olen aina tutkinut oppimista, sitä miten käyttäytyminen muuttuu. Ja siinä olemme käyttäneet erilaisia yksinkertaisia oppimisen malleja, jotta selkeästi voimme havaita, että milloin se käyttäytyminen alkaa muuttua ja milloin se on muuttunut pysyvästi johonkin tiettyyn tilanteeseen. Ja siinä samassa olemme selvittäneet sitä, että miten hermosto tuottaa tämän käyttäytymismuutoksen. Ja siinä me olemme käyttäneet näitä aivotutkimuksen perusmenetelmiä. Toisin sanoen olemme mitanneet kiinnostuksen kohteena olevista paikoista hermoston toimintaa kallon sisäisesti. Ja tämä kiinnostuksen kohde tietenkin on sitten tullut siitä, että miten me ajattelemme, että juuri se alue on tärkeä sen oppimisen kannalta. Toisaalta sitten olemme sähköisesti ärsyttänyt sitä aluetta, joka mahdollisesti tuottaa sitä käyttäytymistä ja olemme saaneet sen käyttäytymisen aikaan ja jopa pelkillä sähköärsytyksillä olemme muuttaneet sitä käyttäytymistä. Ja sitten kolmas menettelytapa, jota emme paljon ole käyttänyt, niin onhan se, että se tietty alue poistetaan siitä hermoston toiminnasta, joko ärsyttämällä sillä tapaa, että hermosolut eivät toimi sillä alueella, tai sitten poistamalla se alue, mutta siinä yhteydessä on hieman kyllä vaikea sitten niin päätellä, että onko se alue todella sen toiminnan kannalta merkityksellinen. Sitten jonkin verran olemme käyttäneet myös valon perustumana menetelmänä tiettyjen toimintojen poistamista. Ja tämä tapahtuu sillä tapaa, että tietyn alueen soluja muokataan sillä tapaa, että kun me valaisemme sitä aluetta, niin tietyt solut lopettavat toimintansa. No miten sä oot aloittanut siis tutkimuksen milloin, minä vuonna suurin piirtein? No 73 tuli opiskelemaan, niin 3 vuoden kuluttua minä rupesin siitä tekemään tutkimuksia. No tämmöisenä rekisteröintilaitteistona meillä oli itse tehdyt laitteistot ja sitten tietoa kerättiin nauhuriin ja sitten sitä analysoitiin tietokoneella. Se tietokone oli noin teholtaan ehkä vähäisempi kuin mitä nykyään nämä kännykät. Analysoimme tuloksia, niin me olimme yhteydessä keskustietokoneeseen ja kävimme laskentakeskusta hakemassa paperin tulosteita. Sitten myöhemmin tuli jotain tämmöisiä graafisiakin päätteitä, että pystyy vähän niin kuin nopeammin katsomaan sitä, että minkälaista muutosta oli tapahtunut kokeen aikana vaikkapa tietyn alueen sähköisissä vasteissa. Että kaikki oli vähän niin kuin semmoista hitaampaa, että nykyään kaikki tapahtuu nopeasti. Mutta vastakohtana oli sitten se, että meillä oli aikaa miettiä näitä asioita, että mikä on aivojen ja käyttäytymisen suhde ja että mitä me aiotaan tehdä. Siinä mielessä mä ajattelin silleen, että aivot on se, joka tuottaa käyttäytymisen ja käyttäytymisessä mittaamme semmoisia asioita, jotka
on sitten liitettävissä tähän hermoston toimintaan. Ja hermostohan on sillä tapaa suurelta osin valmis, kun ihminen syntyy. Että siellä on niin kuin pitkien aikavälien tieto kirjoitettuna ja hämmästyttävästi se hermosto muovautuu ja on tietyllä tapaa valmis. Mutta se hermosto tarjoaa lapselle semmoisen kehyksen siihen, että miten toimia. Ja tämä omaehtoinen toiminta, lapsen omaehtoinen toiminta, vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa on olennaista. Samoin hermoverkostoissa tämmöinen omaehtoinen toiminta, niin sanottu spontaani toiminta on tärkeää. Ja hermoverkostohan toimii kaiken aikaa ja tuottaa sitten hyvin monimutkaisia tämmöisiä toimintatapoja ja kaikki mitä me koemme, miten me muutamme käyttäytymistä, niin se pohjautuu sitten siihen, että tähän valmiiseen verkostoon tuodaan uusia aineksia ja se hermoverkosto on myös rakentunut sillä tapaa, että se sitten itse valikoi, että mitä asioita se muuttaa, mitä asioita se kirjoittaa. Ja tällä hetkellä me ollaan kiinnostuneita siitä, että mitkä olisi semmoisia aivojen toimintoja, jotka poistaisivat niitä vanhoja opittuja asioita, jotka ei ole enää sillä hetkellä tärkeitä, koska muuten se hermoverkosto kyllääntyisi ja sinne ei voitaisiin enää mitään tallentaa. Että aiemmin on ajateltu ainoastaan sitä, että sinne kirjoitetaan uusia asioita ja se on tärkeää. Ja siellä onkin sellaisia asioita, jotka pysyvät ihan meidän lapsuudesta eteenpäin, mutta siellä on myös paljon semmoista, mikä on tarpeellista unohtaa, koska sitä ei tarvita, tai tarpeellista unohtaa sillä tapaa, että muodostuu jotenkin tietyllä tapaa terävämpiä käsitteitä, terävämpiä käyttäytymistapoja, ihan mitä tahansa, että tämmöinen lisääminen ja vähentäminen niin tarvitaan, jotta siellä sitten tapahtuisi semmoisia muutoksia, jotka mahdollistaa meidän tarkoituksenmukaisen toiminnan ja myös sen, että sillä energiavarastolla, mikä meillä on saatavissa ja käytettävissä, niin me toimimme tarkoituksenmukaisesti. No, minä haluaisin yhdistää erilaisia asioita, että kehitystä ja oppimista, koska ne on tavallaan tietynlaisia jatkumoita tietyissä kehityksen vaiheissa. Opitaan tietynlaisia asioita, painetaan muistiin ja on paremmat mahdollisuudet oppia asioita. Sitten myös haluaisin paremmin yhdistää käsityksen siitä, että miten mieli ja ruumis toimii. Me on täällä rekisteröity ihmisten käyttäytymistä videoilla, vuorovaikutustilanteissa ja sitten mitattu autonomisen hermoston vasteita. Se, että miten hikiset kädet mulla on tai miten tasaisesti tai epätasaisesti sydän sykkii. Aina mitä epätasaisemmin sykkii, niin sitä parempi se on, jos nyt ei ole rytmihäiriötä. Ja tämä asia, että miten kokonaisvaltaisesti hermosto ja käyttäytyminen tukevat toisiaan ja meidän ruumiissa tapahtuvat muutokset näkyy sitten aivojen muutoksessa ja kun aivot muuttaa meidän käyttäytymistä, niin meidän ruumiillinen toimintammekin muuttuu. Ja sitten tietenkin se, että minkälainen suhde meillä on fyysiseen ympäristöön tai sitten muihin ihmisiin, niin on ratkaisevaa, että aivotutkimuksessa tavallisesti valitaan tietty suppea alue, tehdään joku oletus siitä, että kun me teemme jotakin, niin joku asia muuttuu, mutta se on tietyllä tapaa aika suppea. Että näitä voi julkaista, mutta silloin kun alkaa elämä olla jo semmoisessa vaiheessa, että voi hidastaa toimintoja, niin silloin tulee mieleen aina miettiä tämmöisiä
niin kuin laajempia asioita. Mutta sitähän mä olen ihan varma, että minun elämän aikana niin ei tämä aivojen salaisuutta ratkaista. Mutta paljastan nyt tässä, että vaikka me mittaamme aivoista vaikka kuinka paljon ja vaikka me laskemme aivoista vaikka mitä, niin emme me voi hypätä sitten hermosolusta mieleen. Mä olen tutkinut pitkää hippokampusta, joka on semmoinen rakenne, joka osallistuu monenlaiseen. Ja kun mä aloitin sitä hippokampusta tutkimaan, niin sillä oli semmoinen käsitys, että silloin kun me havaitsemme jonkun muutoksen ympäristöstä, niin siellä tulee semmoinen tietynlainen rytmi. Mm-hmm. Ja sitten kun asiaa tutkittiin, niin 10 vuoden kuluttua sanottiin, että se hippokampus osallistuu noin 50 psykologiseen toimintaan. Tietenkin oli myös semmoinen toinen ääripää, että ajateltiin, että se rytmi tulee ainoastaan silloin, kun esimerkiksi rotta liikkuu pelkästään. Ja sitten tuli vallalle semmoinen kognitiivinen ajattelutapa ja jotkut ihmiset esittivät, että ehkä se hippokampus muodostaa semmoisen kognitiivisen kartan. Ja sitten tällä hetkellä on nyt semmoinen käsitys, että siellä hippokampuksessa on tietynlainen kartta, joka kuvaa sitä, että missä ympäristössä me olemme tai missä kohtaa tiettyä ympäristöä olemme. Niin tämä ehkä nyt sitten kuvastaa sitä, että tiede näyttää etenemään sillä tapaa, että tulee joku uusi ajatus, sitten sitä ajatusta laajennetaan pitkä aikaa ja sitten jossain vaiheessa se voidaan kiteyttää joskin uudeksi tai semmoiseksi, joka sitten sisältää näitä kaikkia asioita. Mutta no niin kuin yleisesti niin isoin muutos on tietenkin se, että tiede on tullut entistä kansainvälisemmäksi, että on paljon liikkuvuutta. Ja nyt sitten kun tämä tilanne on semmoinen, että ei voida liikkua, niin on sitten kehitetty uudenlaisia toimintatapoja, joiden avulla ollaan sitten yhteydessä muualla oleviin ihmisiin. Että se tavallaan niin kuin hämmästyttävää, että miten lyhyessä ajassa kaikki muuttuu. Onko jotain, mitä sä ehdottomasti haluaisit tehdä, mutta sun aivot ei vaan suostu siihen? Ehkä minä sanoisin sille, että mä en ole riittävän keksijäkseni semmoista, mitä aivot eivät tue. Joten minä ajattelen, että aivot on niin sopeutuva, muuntuva, että se tarjoaa minulle kaikenlaisia mahdollisuuksia. Ja jos ei aivot tarjoa niitä mahdollisuuksia, niin voin aina hypätä tekoälyyn ja ajatella, että kun mulla on hirveät määrät laskentatehoa, niin sieltä sitten tulee jotakin. Ja se tarjoaa ihan hurjat mahdollisuudet ja meidän yhteiskunta tulee muuttumaan hyvinkin kovasti sen tekoälyn avulla, mutta mulla on taas siihen tekoälyyn semmoinen aika lailla varautunut näkökulma sen takia, että sillä on myös semmoisia vaikutuksia, jotka voi johtaa hyvinkin pahoin seuraamuksiin. No tässä minun on helppo sanoa jotakin, että se mitä minä olen oppinut aivoista, aivotutkimuksesta, niin sen pohjalta minä en voi antaa kenellekään yhtään mitään neuvoa. Selvä pyy. Kiitos paljon haastattelusta, Markku Penttunen. Kiitoksia.